vähän hakerkäyttöä mä itse apissa. Mulla on uusi resoluutio, mun mikki on nyt kunnossa. Ja noin. Joo. Blokittasin tossa, sori. Olen paska. Mulla on muuten 20 KS tuolla MC-kitsissä right now. Mä tuun kusea sen kyllä jossain vaiheessa, mutta joo, en tiedä missä vaiheessa. Patrick, this is Teamer. Oho. No niin, nyt on mikki taas vähän paremmin. Nyt taas vielä vähän paremmin. Mutta joo, totta tosiaan, jos tykkäätte tämän päivän videosta, jättekää ihmeessä tykkäys. Etsimisen pvp, I kill a cheese teammate. I'm not a teamer. Deal with it. We're just mad with who did. Chasing him down. Okei, okay, K, piste, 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 XD. Mä en kirjoita tuota chasingia. Varmaan en kirjoittanut oikein, mutta kyllä se varmaan ymmärtää. Joo. Täällä on aika paljon pelaajia vielä elossa ja tälleen, mutta toivottavasti ne kuolee aika nopeasti. Mulla on 1.7 tablisti käytössä, tää on muuten oikeesti aika hyviä. In my opinion. Kaikkien mielestä ei välttämättä jotkut on silleen, iii, tapas sen, kun se lisääntyy. Mut mä oon silleen, ok, tää on hieno. 50 blokkia, Santtu. Santtu tuli. Craft on back. Okei, se oli aika, omaperäinen pelitaktiikka. Kyllä. Pakko myöntää. Voitais tää lisää arvoja, turhaa, koska meillä ei bovia. Se fiilis, kun sä rämppäät mikä tää on, vastia eri suuntiin koko ajan, niin sit se kuolee sulle ja sit se onko sille häks. Mut niinku, toi oli tosi hyvä fightti kyllä taas. Mä oon oppinut taas vähän enemmän PvP:tä, in my opinion. Ja tää tuntuu niin paljon 1.7, että niinku, oh my god, tää on Jeesusta. Jeesusta, mitä? 106 blokkia tänne päin. Seuraava pelaaja. 85 blokkia. Lux PvP. Lux PvP Zeta. Siellä. Sillä on aika shaishet kamat, mutta katsotaan osaako se pelata. Se voi olla taas, että se osaa. Okei, okay, mä tiedän osaako se pelata vielä. Mutta ainakin sillä on timanttimiakka. Joka toisaalta ei mulle hyvä. Nyt se on mulle hyvä. Oh god. Fuck, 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 fuck. Mä aletaan cleana. Joka ei oo kiva. Ja mulle se oli taas kypässä. Voisi aika boostaa mittata, mutta... meh. Timantti ehkä mieluummin. Nope. Vitsin epin PvP, mä en tuu skypää.
Mulla ei ois kypä päällä, mutta mä tiedän, että se soittaa, koska... mä näen mun tabletilta. Noni. No en mä ois halunnut, että sä lähet, mutta... Mako. Oh god, fuck. Mä tein tosi pahan virheen äsken. Oh my god! Hetkinen, miten se on Diamond Sword? Miten se on muka Diamond Sword? Jos mulla on enchantattu. Vai tulikohan tähän sitä enchanttia? Kyllä siis miten lukee? Pystyks mä enchanttaa tän vielä? Koska toi hämää mua hyvin paljon. Nuori. Enchanta back just split. Yllättävän lähellä. Good luck. Lopetus on. Tämä ei ole lopetus. Okei, lopetus tulee kliina. Okei. Ui vitsi, toi loppufaitti niin huono multa. Jeke. Kiitos kun katsoit tätä videon. Jättäkää tykkäys, jos yhtään kiinnosti. Ja mulla ei oikeastaan ollut muuta tälle videolle. Se olisi seuraava videosti. Ciao.